Ei nyt toi uusi lintu. Kalle sinne pitää mennä. Sama tarina. Pysähdytään 200 kertaa, kun kävellään tossa noin, kun kuuluu jotain chirpitystä. Nevermind, kuuluu rastas. Onko se niinku hänees? Se on niinku hänessä. Siinä on teltta kasas. Me pistetään seuraavaksi makualustat, makuupussit valmiiksi ja mennään takaisin tonne. Melkein voitais laittaa kohtapuoliin safkaa ja tulla auringonlaskuaikaa takaisin tänne katsomaan. Kuin intiimiä me saadaan tästä Jussin kanssa. Talitiainen hiljaa. On muuten Kallesellä ensimmäinen ikinä yö metsässä, kun mulla on oikeasti pehmeä alusta. Viime kerran kun me oltiin tosiaan Jussin kanssa, niin halti petti jälleen kerran. Paska tyhjeni ihan saman tien. Mut nyt on uusi makualusta. Tää on Warmbeesin joku... Mikä tää on Jussi? Stratuslite. Stratuslite. Katsotaan, että onks tästä mihinkään. Partioaitalle terveiset. Jos tää on paska, niin ei oo teidän vika, vaan Warmbeesi. Jos joku voi kertoa, missä mulla on Warmbeesin konttori, niin mä menen sinne ja heilutan nyrkkiä ja sanon, että hei, minä en tykkää. Niin mä teen. Et kannattaa jumalauta varoa Warmbeesi. Ihme mulkku. Älä koske. Näytä. Älä Anna tänne näin. Älä koske. Anna tänne näin se. Et koske mun uuteen Stratuslite Warmbees sponsored.